Eläinoikeuspuolue on pettynyt nykyiseen päätöksentekoon. Politiikkaa määrittää tällä hetkellä liikaa pelkkä ihmisten edun ajattelu. Muunlajiset eläimet jäävät näkymättömiin muiden puolueiden ohjelmissa ja niiden ajamissa asioissa. Visionamme on yhteiskunta, jossa kaikilla elollisilla olennoilla on oikeus omaan elämäänsä ja vapauteen. Haluamme tuoda lajiriippumattoman oikeudenmukaisuuden käsityksen yhteiskunnalliseen keskusteluun ja lainsäädäntöön. Eläinoikeuspuolue on sekä radikaalin muutoksen käynnistäjä, että jo vuosikymmeniä tehdyn eläinoikeustyön jatkaja. Eläinten etuja ajavat puolueet ovat yksi nopeimmin kasvavista kansainvälisistä poliittisista liikkeistä. Eläinpuolueita on jo 20 maassa. Niillä on edustajia eri maiden parlamenteissa sekä europarlamentissa. EOP on osa tätä kansainvälistä liikettä ja haluaa nostaa eläinoikeudet osaksi suomalaista poliittista keskustelua. Politiikkaa pitää alkaa tehdä siten, että luonto ja muut lajit otetaan huomioon. Lähitulevaisuuden päätökset tulevat määrittelemään, millaisen elinympäristön jätämme perinnöksi tuleville sukupolville.